sarjassa 57 kiloa. Juuri kolminkertainen maailmanmestari Serafim Todorov. Hän on tuo punapaitainen nyrkkeilijä. Vastassaan Yhdysvaltain Floyd Mayweather sinisessä paidassa. Ja yksi erä on oteltu. Tilanne on erittäin tasainen, 2-1. Todorovin nyrkkeilytapa on sellainen, joka tietysti saattaa herättää vähän monenlaisiakin tunteita. Hän yleensä vetäytyy taaksepäin koko ajan ja heittelee pitkiä suoria. On miltei takakenoissa asennossa otellessaan. Hyvin harvoin tekee aloitteita. Tämä on ihan poikkeuksellista Todorovia nyt tällä kertaa. Hän ei ole oikein saanut Mayweatheriin vielä otetta. Tässä ollaan sentään jo toistakin erää minuuttia oteltu. Tilanne 2-2. Kokenut 27-vuotias Todorov on ollut hieman ihmeissään 19-vuotiaana Mayweatherin kanssa. Mayweather on vankan tuntuinen kaveri tähän sarjaan. Ja Todorovilla on selviä vaikeuksia. Hän on nyt 4-3 pistetappiolla. Ja Todorov aivan varmasti etukäteen ottaen on ollut vanki tämän sarjan voittajasuosikki. Mayweather oli mukana myöskin vuosi sitten Berliinin maailmanmestaruuskilpailuissa, mutta hän kärsi kolmannella kierroksella tappion Algerian Medihoudia vastaan 8-6. Nyt kuitenkin Mayweatherillä 5-3 pistejohto toisessa erässä. Ja jos tilanne tällaisena säilyy, niin tässä on pienoinen yllätys tulossa. Todorovin kyllä pitää nyt tehdä töitä. Hän on jo 3 pistettä häviöllä. Keväällä Euroopan mestaruuskilpailuissa Veilessä Todorov jäi toiseksi, hävisi finaalissa Venäjän Ramazzi Paljanille hävittyään 3-2. Hyvin niukasti sen ottelun. Ja yleensähän Todorov tällaiset ottelut on kyllä hoitanut kotiin. Mutta nyt tuntuu olevan vähän vaikeampaa. Parikymmentä sekuntia vielä toista erää jäljellä ja jälleen tuo ero 2 pistettä. Tässähän on tietysti mahdollista nyt, että Yhdysvallat saa hieman yllättäen tässä sarjassa edustajansa finaaliin. No, kolmas erä ratkaisee kaiken. Pisteero on vain 1. Serafim Todorov kohtasi ensimmäisellä kierroksella Ukrainan Shestakovin ja voitti 11-4. Toisella kierroksella hän voitti Australian Edenin 28. Kolmannella kierroksella Todorov voitti Saksan Falk Husten 14-6. Ja nyt on vastassa siis Mayweather, jota siellä kehoitetaan kovasti lyömään kovia vartaloiskuja ja sillä tavoin hankkimaan pisteitä ja väsyttämään Todorov. Mayweather puolestaan ensimmäisellä kierroksella voitti Kazakstanin Tileganovin keskeytyksellä toisessa erässä. Sitten Armenian Gevorgianin 16-3 ja Kuuban Aragonin kolmannella kierroksella tiukassa ottelussa 12-11. Tietysti tuo voitto jo nosti Mayweatherin arvoa tässä kurssissa, mutta silti hänen ei uskottu etukäteen pystyvän näin tiukkaan vastukseen Todorovia vastaan ja saatika sitten voittoon. Voitto on täysin mahdollinen. Kolmannessa erässä pari minuuttia enää jäljellä. Niitä vartaloiskuja ei kyllä vielä ole nähty, joita kulma häneltä vaati. Todorov tasoittaa.
Ryntäileväksi menee Mayfeatherin ottelutapa nyt. Ja silloin kokenut Todorov kyllä rokottaa välittömästi. Hän on siirtynyt 8-7 johtoon. Siinä oli kyllä 9 pistekin hyvin lähellä. Mielestäni puhdas osuma vasemmalla suoralla. Vajaa puolitoista minuuttia jäljellä ja voitto kummalle tahansa nyrkkeilijälle on vielä mahdollinen. Mitään ei ole vielä ratkaistu. Aivan kuin ottelu alkaisi vasta nyt. Kehätuomari siistii hieman Mayfeatheria ottelukuntoon. Tällaiset rituaalit kuuluvat asiaan, siisti pitää olla. Siellä ehkä hieman on enää auennut ja sieltä verta valuu. Ja nyt taitaa Mayweather tasoittaa, niin kuin tasoittaakin. Siinä oli kyllä Todorov aika huolimaton. Viimeinen minuutti meneillään ja yleisö huutaa täällä hurjana oman nyrkkeilijänsä puolesta. Todorov saa 1 pisteen. En kyllä tiedä mistä se tuli. Siinä oli sellainen iskumylläkkä ottelijoiden välillä, jossa molemmat olisivat voineet saada pisteen. Jälleen Todorov osuu mielestäni oikealla, ja onko hän kääntämässä viimeisten 10 sekuntien aikana ottelua edukseen. Kokenut Todorov, hänkö sittenkin menee finaaliin? 20 sekuntia otteluaikaa jäljellä ja raivoisesti Mayweather taistelee, mutta tuo taistelu on hieman summittaista. Sieltä tulee 9,10, 6 sekuntia jäljellä. Todorov kulkee taaksepäin, suojaus alhaalla ja niin käy, että viimeisten sekuntien aikana osumia ei tule. Ja Todorov tämän ottelun sitten voittaa 10-9. Näin hän kohtaa finaalissa Somluk Kamsingin Thaimaasta. Varmuuden vuoksi vielä tuomion julistus. Viimeiset sekunnithan menevät niin, että ei pistetilannetta enää näe. The winner from the red corner. Kyllä, punainen kulma voittaa. Nyt nostettiin kyllä väärinpäin käsi ylös. Punainen kulmahan se voitti 10-9. No niin, pieni skandaalinpoikainen tämäkin. Sinne nostettiin sininen kulma voittajan merkiksi. Käsi ylös, no nyt tuo korjataan. Kehätuomarikin meni sekaisin. Näin voittaja Serafim Todorov, Bulgaria, 10-9.